siksi, että jos minä lähden miettimään, että mikä on minun yrityksen tarina. Minun yrityksen tarina lähtee siitä, että me ollaan lähdetty minun ystävien perheen kanssa karavaanerimatkalle Turun saariston Nauvoon silloin, kun mä olen ollut 14-vuotias. Silloin kun me lähdettiin sinne, me mentiin rauhallisesti, me kuljettiin pitkin halki Suomea ja me pysähdyttiin eri leiritaloilla syömään, uimaan ja saunomaan ja se matka meni hirveän verkkaisesti ja oli hirveän ihana ja mieleenpainuva mulle. Ja kun me päästiin sinne Nauvoon, niin Nauvon sukulaiset ottivat niin sydämellisesti vastaan, että se sydämellinen vieraanvaraisuus tuntui kyllä ihan koko reissu. Me päästiin veneilemään Nauvossa ihan oikeaan merimaisemaan ja sitten siellä meidän veneilyn lomassa me päästiin aina hyppäämään mereen. Me oltiin hirveän kovia uimaan ja mä oon aina ollut hirmu kova uimaan. Ja siellä kun me oltiin siellä Nauvossa ja me piti lähteä pois sieltä, niin minusta tuntui, että mulla sydänsärky, että minun pitää lähteä sieltä. Ja mä sitten sanoin että näille Nauvon sukulaisille, että mie hommaan itselleni sitten kalastajamiehen sieltä Nauvosta, minä muutan sinne. Ja en sitten kyllä koskaan löytänyt sitä kalastajamiestä ja nämä Nauvon sukulaisetkin aina kyseli tältä minun ystävältä Saijalta, että no missä se Elinan kalastajamies on ja miten kalastajan tilanteelle kuuluu. Ja Saija ikäväksi aina joutunut sanomaan, että no ei Elinalla ei ole kyllä sitä kalastajamiestä, kunnes tässä 5 vuotta sitten Saija pääsi sanomaan, että no okei, kalastajamiestä ei ole löytynyt, mutta on löytynyt purjehtia. Tämä purjehtija on aiheuttanut sen, että meillä on yhteinen intohimo, meillä on yhteinen näkemys, että me molemmat rakastaa tätä merta yli kaiken. Ja meillä on molemmilla nyt tavoitteena, että me päästäisiin muuttamaan meren rannalle ja rakentamaan sinne semmoisen kohteen, johon me voitaisiin kutsua yrityksiä tämmöisille yritysretriiteille, 2-3-päiväisille yritysretriiteille. Ja halutaan jakaa tämä ihana mieletön elementti kaikkien kanssa. Ja siitä me päästäänkin oikeastaan niihin tuotteisiin ja palveluihin, mitä Ilme Innorooms tarjoaa. Eli Ilme Innoroomin päätuote on yrityksen tuntu. Yrityksen tuntu on asiakaskokemusten kehittämistyökalu, sellainen menetelmä, millä voidaan asiakaskokemuksia parantaa yrityksessä niin, että niistä syntyy mahdollisimman mieleenpainuvia kokemuksia. Vähän niin kuin se minun matka sinne Nauvoon, mikä oli mulle mieleenpainuva kokemus. Ja jos mieleenpainuva kokemus on mahdottoman hyvä, niin sitten tulee jopa oppimiskokemus, joka muuttaa ihmistä. Ja tämä on ollut tämä Nauvon reissu mulle semmoinen, että se on muuttunut minua ihmisenä sen, että mulla tämä meri on ihan täydellisesti minun elementti ja minä todellakin haluan olla tämän ääressä niin paljon kuin mä pystyn olemaan. Tuntu on kehitetty jo vuonna 2013, eli 4 vuotta sitten. Se oli silloin nimellä Kokemuspolku. Ja Kokemuspolku on rekisteröity nimi, mutta se on kuitenkin muuttunut matkan varrella, koska se tuote on jäsentynyt. Tuntu lähtee aina yrityksen tarinasta. Ja sen tarinan tehtävänä on oikeasti hälventää ihmisten ennakkoluuloja ja sitten näitä vääriä tietoja, mitä yrityksestä on. Hirveän monesti ihmisillä on semmoisia olemassa, eli se aukaisee sitä yritystä oikeasti, mitä se on. Ja sen tavoitteena on myöskin koskettaa, tuo niitä koskettavuuksia, koska me niin helposti mennään kaikkien lukujen taakse ja peiteltyjen fraasien taakse ja muiden taakse, että se olisi oikeasti sitä aitoa yritystä, mitä se on. Silloin me päästään paljon lähemmäs sitä yritystä. Ja sitten se tarina viedään 12 kokemuspisteen kautta kaikkialle siihen liiketoimintaan ja kaikkialle sinne yritystoimintaan. Ja ne kokemuspisteet lähtee ihan siitä, kun se asiakas kuulee sitä yrityksestä ensimmäisen kerran. Eli se yrittäjä ei välttämättä tiedä yhtään mitään siitä siihen asti, että kun se on saatettu se asiakas
pois sieltä yrityksestä, että me saadaan se palaamaan sinne takaisin. Ja sen tavoitteena on siis saada suosittelevia ja sitoutuneita asiakkaita yrityksille, jotka on saanut niin hyvän asiakaskokemuksen, että ne haluaa sitten niin tulla takaisin ja kertoa siitä muillekin. No, palvelumuotoilu on varmaan aika keskeinen osa minun yritystoimintaa, eli siis kyllä kutsuisin niin tätä minun toimintaa palvelumuotoiluksi, kun me tehdään näitä asiakaskokemuksia kehitetään, niin sehän on siinä. Ja palvelumuotoilussa toki pitää huomioida käyttäjälähtöisyys, mutta minä luulen, että mä olen enempikin varmaan vielä siinä vaiheessa koulutuksessa, että minä saan asiakkaat ymmärtämään palvelumuotoilun merkityksen ja mitä osa-alueita palvelumuotoilussa kuuluu. Toki minulla on se oma teoria, juuri tämä minun yrityksen tuntu, minkä menetelmän mukaan me mennään. Eli että kyllähän se on rajannut osaltansa pois aika paljonkin sitä, mutta mä olen yrittänyt tehdä mahdollisimman yksinkertaiseksi ja selkeäksi yrittäjille ymmärtää, miten voidaan kehittää omaa yritystoimintaa ja saada sitä luovempaa, voidaan saada asiakaskokemuksia mielikkääksi, yllätykselliseksi ja mielenpainuviksi. Mistä ne ideat syntyy? Niitähän ei tiedä, mistä ne syntyy. Mullahan on Ilme Innorooms oli jossakin vaiheessa oli ihan innovointitoimiston nimikkeellä oltiin olemassa siinä tässä matkan varrella, eli että olin koko ajan kehittämässä uusia innovaatiomenetelmiä ja ideointimenetelmiä, olin aika paljon tekemässä niitä. Ja luulen, että kaikki pystyy ideoimaan ja kaikki pystyy innovoimaan, mutta siihen vaan että se pitää vaan virittää itsensä ja treenata sitä innovointia ja ideointia, että onhan niitä menetelmiä olemassa, millä pystyy treenaamaan sitä asiaa. Storyteller on, se on nimi on Enne, eli siis minun nimihän on Elina Tellervo Store ja siitä on tämä Storyteller tullut. Mä oon vihannut sitä minun nimeä, tätä toista nimeä Tellervoa varmaan ensimmäiset 33 vuotta minun elämästä ja sen jälkeen me otin sen minun vahvuudeksi. Eli eikö sitä sanota, että sitä mitä ei voi peittää, sitä pitää vahvistaa. Ja Story sattuu olemaan siinä mielessä hyvä sukunimi, että niin kuin tässä on tässä yrityksen tuntu menetelmässäkin, niin tarina on siinä kaiken keskiössä. Kaikki lähtee siitä tarinasta. Ja tarinahan ei ole tässä tapauksessa mikään satu tai fiktiivinen tarina, vaan siis se on tosiaankin aito ja rehellinen tarina niin kuin yrityksestä, yrittäjästä, tilasta, paikasta, mikä sinne nyt sattuu olemaan sillä taustalla. Jokaisella yrityksellä on oma tarinansa. Minä luulen, että aika vaikea kysymys. Minusta se mietin, että kuka on minun kilpailija. Sitähän me ollaan aina mietitty, kuka on minun kilpailija, kenen kanssa me painitaan samoilla kentillä. Ja niitä ollaan arvottu. Minä luulen, että minun kilpailuetu pääasiassa on kuitenkin minun persoona ja sitten brändi. Eli että minä tukeudun aika pitkälle kuitenkin tähän minun brändiin, että jotenkin minä pidän, että vaikka minä olen yksinyrittäjä, niin tämähän silloin profiloituu tämä yritys ihan täysin minuun. Ja minä en tunne, että minä olisin ihan sellainen tavallinen kaduntalla ja olisi olemassa. Mutta kilpailuetu on myöskin siitä, että minulla on jäsennelty tuote. Minä olen tehnyt sen valmiiksi. Siis se on täysin niin kuin prosessoitu, eli siis se on täysin konseptoitu. Periaatteessa sen pystyisi kuka tahansa tekemään, koska se on niin täysin konseptoitu se juttu. Se tehdään aina samalla lailla. Totta kai siinä huomioidaan se, että mitkä on ne muuttuvat tekijät ja muuta vastaavaa, että ei mennä kuin junavessa, että sitä pitää vaan justiinsa mennä niin kuin näin. Mutta se on kuitenkin valmis konsepti, mitä pystyy monistamaan. Niin minä luulen, että se on niin kuin se suurin vahvuus. Minä olen tehnyt sen loppuun asti sen homman. Jokaista yksityiskohtaa myöten. Verkostoitumisella on hirveän suurikin merkitys ja oikeasti minä siihen aika paljon silloin satsasin silloin aluksi, kun aloitin silloin yritystoiminnan, niin olin tosi aktiivinen verkostoyhteistyön tekijä. Mutta sitten minä huomasin myöskin sen, että verkostoitumisen on toinenkin puoli, että sinä voit käyttää hirvittävästi aikaa verkostoitumiseen, mutta siitä ei ole välttämättä mitään hyötyä. Mutta siinä se, että siellä löyvät hyvät yhteistyökumppanit, kenen kanssa sinä teet sitä hommaa. Eli ei yrityksen tuntuakaan tehdä yksin. Mulla on tässä mukana kokki, mulla on tässä mukana joogaohjaaja, mulla on erilaisia yhteistyökumppaneita, jotka on sen alan ammattilaisia. Ja siksi on tärkeää, että verkostosta on aina semmoisia aivan täydellisesti sen alan ammattilaisia, jotka on täysin osaa tehdä sen homman vaikka silmät ummessa.
Mutta verkostoista on sen verran hyötyä, että aina kun on johonkin jotakin tarvetta, niin sitten tiedät aina kelle sinä soitat, kuka voi sinua auttaa eteenpäin. Ja niin kun me sanoin, että minusta verkostosta on hirvittävän tärkeää, että niitä verkostoja on. Ja mulla on omasta mielestäni todella hyvät verkostot, toki voi olla laajemmatkin ja pitäisikin olla laajemmatkin. Ja koko ajan tehdä sitä työtä, että löydän niitä hyviä ihmisiä sitten siihen ympärille. Mutta että verkostojen luonti ei pitäisi olla itseisarvo. Niin kuin jossakin vaiheessa tuntui, että kannustettiin melkein yrittäjiä ja järjestettiin kaikkea maailman kissanristiäisiä ja muita vastaavia, joissa piti sitten verkostoitua, että yhtäkkiä kylmiltään vaan mennä outojen yritysten kanssa luomaan vähän tässä verkostoja. Verkostot auttaa sinua eteenpäin pääsemisessä, joka on hirvittävän tärkeää, että jos sulla on hyviä tyyppejä verkostossa, niin ne tekee sitä sinun eteenpäin viemistä ihan pyyteettömästi ja auttaa sinua löytämään uusia tilaisuuksia. Hyvät verkostot tekee sitä. Ne myöskin tosiaan, että sitten ne on yhteistyökumppaneita ja sitten ne on myöskin, totta kai ne on myöskin sinun asiakkaita ja ne on alihankkijoita. Eli siis kaikkinensa, nyt jos tällainen summa summarum mietin tämän koko homman, niin ilman verkostoja varsinkin tämmöinen palvelualan yritys ei voi toimia. Opiskeluaikoina on hirveän hyvä oikeasti lähteä testaamaan yrittäjyyttä siksi, koska se opintotukihan ei ole sitten uhattuna siinä. Eli että siis sulla tulee joku pieni perustoimeentulo tulee siinä taustalla. Ja sitä voi kokeilla hirveän kevyesti. On olemassa kevyt yrittäjyyttä näiden erilaisten työosuuskuntien kautta, ukko.fi tai easy.fi tai mitä muita on, niin niitä voi kokeilla kätevästi. Ja siinä pystyy oikeasti vähän kartoittamaan sitä tilannetta, mikä on. Mutta yritysidea lähtee aina, yritys lähtee aina liikeideasta, siitä yritysideasta, siitä semmoisesta hyvästä asiasta, johonka sulla oikeasti on palo tehdä sitä asiaa. Niin minusta se on aivan, että se on oikea tapa lähteä yrittäjyyteen, että sulla on palo. Sinä haluat tehdä sitä oikeasti sitä hommaa ja haluat kehittää sitä hommaa. Ja itse kun on tällainen monimutkainen tuote, jota on joutunut selkeyttämään, karsimaan koko ajan, monen vuoden ajan oikeasti, niin minä kehotan siihen oikeasti ihan tämmöisellä kantapääopin kautta ja oikeasti tämmöisellä persaukisella kuukausien kokemuksella, että mitä yksinkertaisempi idea, sen kannattavampi. Sitä parempi yritysidea se on. Siihen voi lähteä myöhemmin sitomaan jotakin ympärille, jotakin semmoisia sisartuotteita tai tämmöisiä tukevia palveluita tai tukevia tuotteita, mutta että oikeasti siis mitä simppelimpi, sen parempi. Ja oikeasti itsellä joskus mietityttää, että olisipa lähtenyt niillä, mitä mullakin niitä miljoonia yksinkertaisia ideoita on ollut, niin monesti on kirjoittanut, että lähtisi tuolle, mutta että taas päästään siihen poltteeseen. Se minun polte on tehdä näitä tai kehittää näitä asiakaskokemuksia ja aina se asiakaskokemusten kehittäminen ei ole niin yksinkertaista.